Ois suutinjumppa nyt käynnissä täällä tähän Polariksen 40 milliseen kaasariin. Ja totta kai seosmittari on täällä myöskin säätöapuna. Nyt on varmaan 5. suutinten vaihto menossa täällä. Mä oon yrittänyt nyt yhtä aikaa vaihtaa tänne suuttimia. Ihan vaan sen takia, että jäätte koko aikaa kohokaammiota ottaa irti. Tai pääsuuttimeen tuonne pystyy vaihtaa kyllä tämän pikavaihon kautta. Tässä on semmonen ominaisuus onneksi. Mut aika jännä homma, että mun pitää ottaa tänne pienempi tuo tyhjäkäyntisuuti ja ihan huomattavasti isompi pääsuuti. Joo, eli täällä on nyt tuo pääsuuti, tuo on 205 nyt, eli tosi iso. Mutta mähän tein tänne pientä modifikaatiota. Eli mä leikkasin tähän niin iso reikä kuin tähän vaan sai. Ja nyt tää on käytännössä se ja sama, että onko kantatus paikallaan vai ottaako sen pois. Eli se ei ole nyt, se ei vaikuta siihen suuttimen kokoon nyt juurikaan. Eli käytännössä sillä on nyt maksimivirtaus sitten toi ilmanputsarin läpi. Tänne mä tulosin tommosen TPUsta tommosen adapterin, kun mä tän jo voin katkaisea, kun se oli hajalla. Hyvin on toiminut. Oliko tuo 3,2 milliä tai jotain vahvaa tuo. Joku 3 milliä niin on toiminut ihan hyvin myös TPU-hommissa. Ja nyt ei niin varmuuden vuoksi vähän vahvemman, jos tää koskee tuohon pensaan jossain vaiheessa, niin tai TPU, niin se voi niin kuin paisua. Se on TPU-haittapuoli, mutta ei se nyt kovin helposti. Jos se koko ajan koskee pensaa, niin se paisuu aika nopeastikin. Mutta niin kuin ei niin kuin normikäytös kumminkaan sillä lailla. Joo, niin tosiaan siellä on se 205 pääsuutin ja tyhjäkäyntisuutin, niin siellähän oli se 4.2, niin nyt mä laitoin sinne 2.5, eli se on tosi pieni nyt siellä. Että niin. En tiedä mistä se sitten johtuu, että pitää niin pientä tyhjäkäyntisuutinta sinne laittaa. Ja tää tosiaan on tää virtaavampi imukaula nyt, eli täällä on sen Polariksen. Mutta tässä oli se ongelma, että oli lyhyempi, niin tuonne alle olisi pitänyt laittaa 2 sentin spaceri. Siellä on nyt sentin spaceri. Näkyy tuo alumiinen tuolla. Eli mä otin siitä alkuperäisestä imukaulasta vaan sen kiinnityslaipa tuolle alapuolelle. Nyt se tulee vähän liian alas. Jotain sentin tai jotain liian alas. Mutta ei se nyt ei haittaa, kun se mahtuu tuo kaasari kumminkin siihen hyvin. Mutta joo, tähän menee siis suoraan se Polariksen 400 ja onko 500 tää imukaula. Se, jos haluaa vakiokaasarille, niin pitää laittaa sen normimalli ja tälle isommalle pitää laittaa se HO vai mikä se on, että missä oli tosiaan enemmän nostoa tuolla kannessa. Katsotaan tuonne AEM-kopio, laitakaa sitä seosmittari. Asennusohje tästä nyt vielä. Eli tämähän oli tuo 30-0300 ja tuo lambda on LSU 4.9. Joo. Ja täällä on vähän jotain. Eli tää on periaatteessa täysin sama kuin se AEM, tai ainakin pitäisi olla. Ja täällä on niitä johtovärejä, että miten kytketään. 5 amperin sulake. Mulla on tuolla 10 amperin sulake, mutta no. Asennus on ihan normaali. Tässä ei ole ollenkaan semmoista erillistä boksia, eli tämä on tosi yksinkertainen asentaa. Tässä nyt näkyykin tämä näin. Tuo lambda pitää olla vähintään 10 asteen kulmassa, että se ei mene pilalle heti. Tässä näkyy nuo värit, mitä tuota lähtee ja miten kytketään. Eli eihän tuossa ole käytännössä mitään muuta kuin virtavaa tonne, tai plussa virtalukon taakse
ja sitten maartus. Ja täällä oli suoraan täällä mittariston takana, oli valmiit johot jo ja sulake. Niin oli helppo kytkeä, tai tosikin helppo. Ja täältä pitäisi saada tuo 5 voltin analogi signaali uloskin, jos on siihen tarvetta. Sitä mä en kyllä itse kokeillut ollenkaan, mutta joo. Ja tän saa kalibroitua ja kaiken näköistä. Tässä näkyy nämä hommat, mitä tälle pystyy tekemään. Ja joo. Ja tuossa näkyy nuo palikat ja ei mitään ihmeellistä. Ja täällä näkyy vähän tässä speksejä. Ei mitään normaalista poikkeavaa. Joo. Tosiaan mä otan tyhjäkäynnin tänne säädin jo. Se oli aika jännä homma, että tuolla pohjassa on se seosruuvi. Sen säädöllä ei oikeastaan ollut mitään vaikutusta. Että jos oli niinku 3 kierrosta auki tai puoli kierrosta auki, se oli ihan sama. Jos oli alle puoli kierrosta auki, niin sitten kävi laihemmalle. Mutta se oli tosi hieno se säätö niin sen puolen kierroksen ja 3 kierroksen välillä. Niin nyt se mun mielestä on 1,5 kierrosta auki, mutta pitää säätää se vielä tarkemmin sitten myöhemmin. Se alkuperäinen säätö muistaakseni oli 2 kierrosta ja 7/8 auki. Ja ehkä mä sitä kokeilen sitten myöhemmin, että miten se pelittää. Mut joo, mennään testiajolle. Joo, tää on nyt täysin lämmennyt ja aika niinku rikkaalla käytää tyhjäkäynti, mutta jos laittaa laihemmalle, niin sammuu. Et en tiedä, kai ne vaan tykkää näin rikkaasta tyhjäkäynnistä sitten. Joo, käydään nyt vähän ajamassa. pienillä kierroksilla, että tuo kytkin toimii kunnolla. Että saa tän suunnanvaihtaja toimimaan. Se tässä oli suuri ongelma, että jos tuolla on tää AFR on yli 12, niin että on niin paljon kierroksia sitten jo, että ei pysty vaihtaa tuo suunnanvaihtaja, ei saa eteen tai taaksepäin laittua ollenkaan sitten. Kun ei kierrokset laske tarpeeksi, koska se kytki ei irrota ollenkaan. Se on tässä vähän vammainen homma. Eikä 11 noin suurin piirtein toimii parhaiten täällä.
tuon tyhjäkäyntisuuttimen sen 8 kaasun mukaan, että saadaan se suurin piirtein kohdalleen siihen 407. Sitten neulan säädöstä ei ole oikeastaan mitään hyötyä, niin se on perusasennos siellä. Ja pääsuutimen mä säädin noin 13,5 kaasupohjas sitten. Eli semmoista. Ja nyt tää alkaa olla niinku aika lailla niinku säädö. Jos neulan tonne pitäisi vaihtaa. Eli sais olla niinku paksumpi neula. Mutta siinä on sitten se juttu, mä kokeilin laskea neulaa, niin sitten mä taas laihalla sitä alhaalla. Mutta joo, sitä neulaa tänne voisi kokeilla vaihtaa erilaiseen, eli vähän niinku paksumpaa neulaa, niin sillä voisi saada sitä osakaasu tai puolikaasu on vähän rikkaalla nyt. Mutta 1/8 kaasu on just kohdallaan, mutta sehän menee sen tyhjäkäyntisuuttimen mukaan aika lailla se ihan minimoinen kaasu. Ja jos sen puolikaasu haluaa saada toimimaan, niin sitä siellä neulaa pitäisi sitten vaihtaa. Tähän voisi kokeilla vaihtaa just niin vähän paksumpaa neulaa ja kokeilla miten semmonen toimisi sitten. Mut pääsuuti on kohdallaan ja tyhjäkäyntisuuti on kohdallaan, että molemmat niistä toimii hyvin. Mutta neulaa voisi kokeilla säätää vielä jos jaksaa. Ja tosi hyvin toiminut tää mittari, ei mitään valittamista. Kaasuun niin nyt kun vertaa miten alun perin vastasi siellä toisella kaasarilla. No nyt on hyvä tää kaasuvaste. Ihan älyttömän hyvä. No joo, nyt saa riittää säätelyt kyllä. Eli tätä paremmaksi. Mä en saa tätä säädettyä kerta kaikkiaan vaan. Eli täällä on nyt ne samat suutimet, mitkä oli no viime videolla, mikä näkyykin viime pätkässä, niin se oli reilu 200 pääsuutia ja tyhjäkäyntisuuti oli 20 jotakin. Mä kokeilin säätää neulaa, ei tullut paremmin toimivaksi. Ja no se tyhjäkäyntisuuti se on oikeastaan täydellinen, eli just sillä kaasulla, mitä tyhjäkäyntisuuti vaikuttaa, oli se 1/8 kaasua tai joku semmonen, niin sillä se on siellä 14 päälle, mikä on justiin hyvä. Sitten kaasupohjassa täällä on semmonen 13,5 tai jotain semmoista. Riippuu vähän lämpötilasta, eli mitä kylmempi, niistä korkeampi se on. Ja sitten kun matalampi lämpötila tai plussan puolella, niin sitten on rikkaampi seos. Tästä voi ehkä joutua pienentää sitä pääsuunnilta kesällä sitten, mutta ihan hyvin pelittää. Mutta se neulaa pitäisi saada säättyä, eli se käy vähän liian rikkaalla niin kuin 1/4 kaasusta puolikaasua ja vähän ylikin puolikaasun. Niin. Eli sieltä 1/4 kaasusta 3/4 kaasulle. Se käy niin kuin liian rikkaalla vähän. Eli pitäisi olla paksumpi neula tuolla vaan, niin toimisi paremmin. Mutta en tiedä saako tähän semmoista, kai se jostain saisi, mutta antaa nyt olla näin. Ja tänne tosiaan jäi tuommoinen tuo reikä. Ja tuo nyt on niin iso, että se ei vaikuta mitään. Että vaikka tätä koko tätä koppaa tässä, jos päätään tai kantta tässä kopassa, niin se ei vaikuta siihen seokseen enää. Eli tuo reikä on nyt niin iso, että se ei vaikuta enää, tai se ei niinku ahista enää yhtään sitä ilman virtausta. Ja no, tähän tuli nyt se 50 numeroa suurin piirtein, eli 1/4 isompi suuti, eli aika mahdottomastikin. Eli no, periaatteessa 1/4 enemmän tehoa. No ei nyt oikeesti ole, mutta siis vääntöähän tässä on ihan älyttömästi enemmän. Eli nyt tällä voi ajaa niinku 1/8 kaasulla niinku semmoista normiajoa. Että se on niinku ihan minimaalinen kaasu, niin se menee tosi lujaa sillä vauhdilla jo. Tai niinku normiajoa jotain 20 semmoista ajaa, niin saa olla kyllä yllättävän pieni kaasu nyt. Ja kaasupohjas kyllä vetää myös paremmin, että en tiedä miten paljon tässä on enemmän tehoa nyt, mutta on kyllä selkeästi. Ja mä testasin 14 raman rullilla, miten tää oli silloin alun perin, niin tämähän vetää nyt huomattavasti paremmin.
Tämä, että se on niin kuin aika huomattavakin ero. Koska se oli vähän niin kuin laiskan tuntunen 14 grammaa rutilla, varsinkin se liikkeelle lähtö, että se ei niin kuin paikaltaan tahtonut niin lähteä, mutta nyt lähti huomattavasti paremmin. Mutta on ne silti liian raskaat 14 grammaa rullat, niin mä tänne kevyemmät suunnittelen sitten itse 3D-tulosta. Siitä tulee videota muuten ihan lähiaikoina. Kun kerkeän vähän editoimaan, mä oon kuvannut kaikki ne pätkät siihen ekaan videoon. Joo, ja tästä laajakaista seosmittarista, eli tämähän on tämä AEM-kopio. Tämä näin, tosi hyvä, ei mitään pahaa sanottavaa. Mullahan on PLX autossa ja tuo on aivan niin kuin yhtä hyvä, että ei niin kuin mitään eroa. Ja 70 € makso, ja tämä on siis erittäin nopea tämä näin. Täällä on 20 pakkasta, on vähän kylmä täällä selittää. Niin tosiaan tää on tosi nopea tää mittari. Mulla oli siinä vanhassa mönkiässä, mulla oli JJ-kokoon se tämmönen laajakaista seosmittari, mutta siinä oli se ongelma, että se oli tosi hidas. Hidas päivitysnopeus, tässä on nopea, tässä on sama kuin siinä PLX:ssä. Voin tosiaan suositella 70 €, ei juuri mitään maksaa ja toimii yhtä hyvin kuin semmoinen 230 € seosmittari, se PLX. Et joo, mä pistän linkin tuosta tonne descriptioniin. Mutta joo, pitää mä varmaan sitten vähän tässä kuvailen jotain kulkemispätkiä sitä jäällä nyt tässä talven aikana, että katsotaan sitä sitten, että saadaanko me niinku rullien painolla säädettyä sitä huippunopeutta vähän kovemmaksi. Kun tämähän kulki sitä jotain reilua 70, niin 80 olisi tavoite saada tää kulkemaan. Ja nyt tässä on enemmän tehoa, vähän sen pakoputken olin päivittänyt, tai äänenvaimentime, se ei enää yhtään rajoita siellä. Ja tuo kaasari, niin mun puolikaan ei varmasti rajoita yhtään, eli nyt sitä on niin kuin kaikki vapaariteho, mitä nyt on saatavilla, niin siellä nyt on. Pitää venttiilit tonne säätää, mullahan piti ne säätää aiemmin, mutta mä en jaksanut silloin, kun oli niin huonoa keliä ja muuten oli muuta tekemistä, niin se jäi sitten säätämättä. Mut joo, on enemmän tehoa, seosmittari toimii aivan loistavasti, ja no ei ole mitään oikein pahaa sanottavaa. Se neulaa pitäisi säätää, mutta pitää katsoa saako niitä jostain tilattua. Ja mä nyt pistän tähän ne lopulliset säädöt sitten näkyville, että jos joku tommosen kaasarin laittaa justiin. Niin ja tyhjäkäynnistä mun piti sen verran nyt vielä sanoa, että se tyhjäkäynti toimii parhaiten noin 11 AFR, 11. Eli jos meni yli 12 AFR tai 12 tai enemmän, niin sitten oli kierroksia liikaa, että tällä ei pystynyt vaihtaa, ja suunnanvaihtaja siis ei toiminut ollenkaan, että se oli kytkin niin kuin otti kiinni siellä jo. Eli se ei irrottanut ollenkaan, se kytki, jos oli liian paljon kierroksia. Niin oli pakko säätää se seos sinne noin 11, että se toimi parhaiten, että sai ne kierrokset laskettua tarpeeksi alas, että pysyy vielä käynnissä. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä ihmeempiä. Mä voin tehdä tästä lisää videota, jos jotain aihetta tulee, mutta kaasari toimii loistavasti ja se morattu pakoputki toimii loistavasti ja seosmittari toimii loistavasti, että ei nyt mitään valittamista ole ainakaan ja teho tuntuu olevan erittäinkin hyvin. Olen ihan tyytyväinen noihin säätöihin ja kyllä näitä nyt talven yli ajelee ja katsoo, jos niitä neuloja jostain saisi, niin voisi kokea niitä vaihella, mutta ei nyt se ihan välttämätöntä ole, koska jos nyt ihan totta puhutaan, niin et sä sitä tunne niin kuin se normaalisti ajettua noin, että mikä se jos siellä niin kuin on, että onko se 13 vai onko se 14 vai onko se 12, et sä tunne sitä eroa mitenkään, sitä ei sitä pysty vaan huomaamaan, se on niin minimainen ero nelitahissa. Kaksitahissa se huomaa huomattavasti helpommin, mutta nelitahissa se jos ei lähellekään ole niin merkitsevä tekijä siellä niin, että millä lailla on tehoa. Tämä on ainakin mitä mä itse olen huomannut. Joo, että semmoista. Jees, morjens.